ostakaa nyt uutta Finni-voidetta. Tällaisessa hienossa pullossa. Tällä tavalla otetaan täältä voidetta ja sitten Finniin. Tuossa minulla on yksi oikein hieno Finni. Sitten siihen kasvaa toinen vielä hienompi Finni. Juuri niin. Finnin kasvatusvoidetta. Eikä kun Finnin poistovoidetta. No joo, niin kuka sellaista muka haluaa ostaa? No jos joku haluaa Finnin pois vaikka. No miksi nyt kukaan semmoista haluaa? No kun ne on irrottavan näköisiä, jotka ne johonkin oikein hienon kohteliaisuuden varaseen juhlaan. No ei pidä mennä. Sä et ymmärrä luonnosta mitään. Tai näystäs mitään. Jos sinulla olisi iso rupi tässä näin, niin haluaisitko sinä mennä se kanssa johonkin kuuluisille festivaaleille? Totta kai mä näyttäisin sitä kaikille, että onpas mulla hieno rupi tässä osassa. Kattokas kaikki, ei oo yhtä hienoa rupia. Joo. Nyt meni liian rajaksi. Tämä oli tällainen mainos. Hei hei! Eikä kun, siis tarkoitin sanoa, että hei hei!